Täällä mä oon Hallin radalla. Täällä tapahtuu kaiken näköisiä jutskia. Äsken heitin päätösväylällä kiekon tonne puun kautta. Jäi oksaan killumaan. Ja fiksuna ihmisenä mä totesin, että mä heittelen noilla muilla kiekoilla se alas. Oli lopputulema se, että mulla oli 4 kiekkoa siellä puussa ja siinä tuli kavereita auttaa sitten. Ja ne sai 2 sieltä alas, sitten me heittiin kaikilla siellä puupalikoilla niitä ja ne sai 2 alas ja sitten mä sanoin, että joo, jatkakaa vaan, että kyllä mä ne sanon lopun. Vittu vielä piti yhdellä kiekolla koittaa, niin sen jäi. Sen sain sitten alas heti. No, sit äsken saatiin, tuli vielä pari tuttua vielä, niin heitettiin niin kanssa. Nehän ne sai heitettyä sitten ja alkoi voimat vähän loppuun. Sitten heittelin tämän päätösvallan loppuun ja heittäminen meni muuten vähän huonosti, mutta Jukoliste puttasin tästä koriin. Kori on tuolla. Löytökiekko Rock 3 Innova. Eli siis nimeä ei ollut tässä kiekossa, niin se on meikäläisen. Kyllä sitä nyt kehutaan, kun se meni koriin. Lasketaan metrit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 31. Olen tyytyväinen. On aivan jäätävän paska puttaa ja vittu mä oon tyytyväinen. Vitu jebaa. Ei oo ennätys, 35 ennätys. Se oli alamäki. Tää on mistä hienompi laskasen jälkeen. Vittu. Rock 3. Kyllä lähtee.